Reissussa mukana Turvateke. Kotiin ja matkalle turvaa ja mielenrauhaa. Nyt jätetään taakse Etretatin jylhät, valkoiset kalliot ja matkataan noin 190 kilometrin päähän Ranskan Normandiaan. Meillä on yksi selkeä tavoite: nähdä omin silmin Omaha Beach ja sen historiallinen maihinnousu, joka on vain hämärä muistijälki nuoruuden historian tunneilta. Tässä ylitetään hieno maksullinen silta Seinäjoen yli. Ja tämähän on ihan Atlantin rannikolla. Me matkataan mukavasti asuntoautolla, ja tämä matka on meille vapaaehtoinen valinta. Mutta vuonna 1944 yli 150 000 nuorella miehellä ei ollut tätä ylellisyyttä. He eivät valinneet tätä kohdetta. He tulivat pelastamaan maailman. Tänään me pysähdytään kunnioittamaan heidän uhraustaan. Tervetuloa myötätuulessa kanavalle ja matkalle historian kylmimpään pisteeseen. Matkustamme siis kohti Omaha Beachia. Se on koodinimi noin 8 kilometrin pituiselle ranta-alueelle. Omaha Beach on kuin kipeä, syvä haava maailman kollektiivisessa muistissa. Nyt me majoitumme Ranskassa ensimmäistä kertaa Airide Camping Car Parkkiin, ja appilla kirjautuminen ja maksu sujuvat kuin tanssi. 15 € sisältää vesihuollon ja sähkön. Tarkempi pysähdyspaikkamme on siis Grand Camp Meisi. Se oli pieni kalastajakylä, joka nousi keskeiseen karmivaan rooliin D-Dayn jälkeen. Kylän lähellä sijaitsi saksalaisten vahva tykistöasema, Meisi-patteri, joka on osa Atlantin vallia. Täällä oli 6 155 millin kenttäkanunaa, joilla saksalaiset tulittivat Omaha ja Utah Beachia. Liittoutuneet eivät tienneet tämän tykistön olemassaolosta, ja se pysyi saksalaisten hallussa useita päiviä. Taistelut Grand Camp Meisin alueella olivat kovia ja kylä kärsi suurta tuhoa. Täällä toisena päivänä aamun odottelimme sään selkenemistä, ja pienestä sateen uhasta huolimatta lähdettiin puolen päivän jälkeen ajelemaan mukavaa rantareittiä kohti Saint-Laurent-sur-Meria, eli Omaha Beachia. D-Daynä, eli 6. kesäkuuta 1944, liittoutuneet nousivat maihin 5 eri rannalla, ja täällä Omaha Beachillä oli katastrofin viittaavaa kauhua. Amerikan ensimmäinen jalkaväkidivisiona kärsi hirvittävät tappiot, eivätkä juuri päässeet etenemään ensimmäisen päivän aikana. Kun liittoutuneet vyöryivät rannikoille, on helppo unohtaa, että Saksan armeija taisteli jo äärirajoillaan. Pääosa heidän joukoistaan oli sidottu itärintamalle, ja he kärsivät miehistö-, tarvike- ja ammuspulasta. And the apple oak fermenting in the oak cask, so a bit stronger, 7.5% of alcohol. Pitkän pyöräilyn välipysähdys ja paikallisen siiderin maistaminen. Normandiassa ei siis viljellä viiniä. Matkalla Omaha Beachin rannalle löysimme Overlord-museon. Me tutustuttiin siihen näin ulkoapäin
sillä kello oli jo sen verran paljon, että sisälle menoon ei ollut aikaa. Nyt me ollaan suoraan Omaha Beachin yläpuolella. Täällä 70 hehtaarin kokoisella hautausmaalla lepää 9389 amerikkalaista sankaria. Ja arviolta 2500–3000 heistä kaatui pelkästään D-Daynä. Hautausmaan tunnusomaisena piirteenä on valkoiset marmoriristit. Nyt pistäydytään Visitor Centerissä. Tänne oli turvatarkastus paljon tarkempi kuin meidän lentokentillä. Täällä kyseltiin muun muassa, että mistä tullaan ja millä asialla ollaan. Jokainen laukku läpivalaistiin ja tarkastettiin. While the German military leadership anticipated the bulk of further Allied operations around Caen, American units launched their assault on the city of Saint-Lô on July 3, 1944. Their advance was initially hampered by the Normandy's bocage landscape. The country's dense hedgerows and stone walls gave German defenders. Charlie O. Rector, Lester A. Copeland, James W. Hurd, Vincent J. Mahan, Otto C. Noblau. Poistuessa Visitor Centeristä oli tuo betoninen käytävä, jossa lueteltiin kaatuneiden nimiä. Vaikuttava kokemus. Nämä Italiasta tuodut marmoriset ristit luovat sanattoman vaikutelman. Jokainen risti on veistetty Carraran marmorista ja ne on suunniteltu kestämään aikaa ja sääoloja. Jokaisen haudan kohdalle on kaiverrettu sotilaan nimi, kotiosavaltio ja kuolinpäivä. Tällä tavalla jokainen sotilas saa yksilöllisen muiston, jota ei pyyhitä pois. Nyt pyöräiltiin puoleen väliin kohti autoa. Ollaan Pointe du Hocissa, jossa amerikkalaiset Ranger-joukot tekivät uskomattomuuksia. Lähes itsemurhamaisen operaation koko Normandian maihinnousun onnistumiseksi. Täällä sijaitsi raskasta tykistöä, joka olisi ollut vakava uhka laivastolle.
Pointti du Hoc on yhä täynnä valtavia pommikuoppia ja tuhoutuneita bunkkereita. Sodan arvet on täällä konkreettisesti näkyvillä. Rangerit joutuivat kiipeämään 30 metrin pystysuoria kallioita vihollisen tulituksessa. Kiipeämiseen tarkoitetut rakettihaat olivat kastuneet ja miehet joutuivat ponnistelemaan ylös pääasiassa kallioon pistettyjen tikareiden avulla. Sankariteko tuotti tulosta ja piiloon siirretyt tykit löydettiin ja tuhottiin. Ranger-joukon menetykset olivat raskaat. 225 miehestä kaatui 135. Nyt palataan autolle takaisin. Se mitä ollaan tänään nähty vetää hiljaiseksi. Täytyy hetki mietiskellä ja tuumailla kaikkea tätä. Seuraavana aamuna käydään vielä paikassa, minne suuret turistimäärät eivät helposti eksy. Saksalaisten hautuumaalla La Campessa. Se sijaitsee noin 25 kilometrin päässä Omaha Beachiltä. Rauhallinen, surullinen muistomerkki, jossa lepää yli 21 000 saksalaissotilasta, jotka kaatuivat Normandian taistelussa. Hautausmaa eroaa liittoutuneiden hautausmaista. Sen tunnelma on tummempi ja hiljaisempi, mikä heijastaa sodan traagisuutta kaikkien osapuolten näkökulmasta. Täällä on 5 tumman ristin rykelmiä. Ristien ympärillä on tuhansia pienempiä maahan upotettuja muistokiviä. Jokainen kivi merkitsee useamman sotilaan hautapaikkaa, sillä monet on haudattu yhteishautoihin. Rauha on arvokkain voitto, jota sotasankarit ovat puolustaneet. Nyt meidän tärkein tehtävä on vaalia sitä arvokkaasti ja kiitollisuudella. Me ollaan nähty täällä tarpeeksi hautuumaita ja huomenna suunnataankin kohti luostaria. Pysyt mukana kun laitat kanavan tilaukseen.
Nähdään pian.